Hän on vanha ja jo harmaa päinen, tullut tansseihin kuuntelemaan, kuinka artisti kuuluisa jäinen ryhtyy teemoja kuuntelemaan. Soitto sähköinen tuon lavan täyttää, viikkolehdistä kun tuttu mies näyttää taitunuttaan, kuinka irroitellaan ihan rennosti siitä vaan. Aikatauon kun on niin mies pyytää, päästä hetkeksi myös soittamaan. Katse artistin melkeinpä hyytää, mutta suostuukin kuin pilkallaan. Mikä siinä jos hulluus niin vaivaa, että itsensä mies häpäisee. Vaan kun mies aloittaa sali kuunnellassa, työtä mestarin mahtavaa. Kultainen on harmoniikka, kun on soittaja mestarismies. Aina kultainen on harmoniikka, senhän lapsesta asti jo ties. Jolloin soitteli ruokansa vuosi, joskus lantinkin palkaksi sai. Vuodet vei maineeseen, vaan myös harmauteen, uskoutuu mies vai soitolleen. Kiitos.